Heipä hei arvoisa videon katsoja. Täällä ollaan taas pyrinää saunassa ilmeisesti. On tapahtunut kaikenlaista internetin ihmeellisessä maailmassa. Google pettää aina ja nyt todellakin taas jälleen kerran pettää. Monet Googlen tehokäyttäjät tietää sen, että Googlella on tämmöinen välimuistipalvelu, eli sä voit mennä katsoa vanhoja versioita sun hakemista sivuista. Ja tavallaan tällaisia niin välimuistissa olevia versioita esimerkiksi sivuista, mitä ei enää muuten ole enää olemassa. Niin Google ylläpiti tämmöistä välimuistipalvelua todella pitkään. Se on nyt poistettu. Se on tänään poistettu. Nyt on, en muista monesko päivä nyt on, mutta se lukee tossa, että koska tämä on kuvattu. Mä en tiedä julkaiseksi mä näen mitenkään järjestyksissä myöskään sit näitä pölinää saunassa videoita, mutta joka tapauksessa niin on nyt on tosiaan tapahtunut semmoinen juttu, että se välimuistipalvelu on Googlelta viety pois. Eli sit sä et enää löydä sasea. Sitä ei enää oo. Se on mä en tiedä, onko Google tosiaan, että sen voi ehkä jollakin, että jos jollain on bookmarkeissa tallella jotain välimuistiversioita, niin voi olla, että se vielä toimii. Mä en ole testannut sitä, että se on niin uusi. Mä kokeilin vaan sitä, että onko todella näin, kun mä näin tällaisen. Olisiko ollut twiitti vai olisiko ollut Facebookissa jonkun päivitys jossain. Neovinilta taas tulla uutinen siihen, joo. Minkä mä näin ekana. Ja joo, kävin testaamassa suomenkielisellä Googlen sivulla ja tämä välimuistipalvelu on periaatteessa ollut aina vähän piilossa. Se on ollut siinä, kun hakutulosten alla on sitten 3 pistettä, sun pitää painaa sitä, niin sitten sieltä tulee semmoisia lisäominaisuuksia, mitä sä voit sillä hakutuloksella tehdä, niin siellä oli sitten tämmöinen välimuisti. Ja sitä klikkaamalla tosiaan näki jotain vanhempia versioita siitä ja sitten tuli sellainen, ylös tuli semmoinen palkki, missä sä voit tosiaan mennä tiettyyn päivämäärään ynnä muuta. Näin mä muistaisin, että se jotenkin näin toimi. Mutta Google on nyt siitä sen lakkauttanut sen palvelun. Sitä ei todella enää ole. Nyt kun sä painat sitä 3 pistettä, niin saat oikealle puolelle semmoisen palkin, mikä kertoo siitä linkistä kaikkea turhaa tietoa. Eli siis käsittämätöntä, aivan typerää, mutta täällä täytyy olla tekemistä sen asian kanssa, että Google haluaa peitellä kirjaimellisesti historiaa, koska sitähän se nyt tarkoittaa. Totta kai ne sitten sanoo, että se ei ollut taloudellisesti kannattavaa, blää blää blää. Ohjelmistoyhtiöllä, jolla on eniten rahaa maailmassa, taitaa Apple olla siinä edellä, mutta kuitenkin että raha ei voi olla se syy, miksi Google tekee näin. Koska nyt kuitenkin puhutaan hyvin tällaisesta tärkeästä palvelusta. Me voidaan puhua vaikka siitä, no eihän kaikki sitä tarvitse. Mutta entäs jos mä tiedän sen, että vaikka Yle on julkaissut uutisen, mitä se on sitten korjannut? Siellä saattaa lukea, että korjattu 17.30 uutista tämän osalta. Mutta sä haluat nähdä sen tekstin. Sä menit Googleen, sä laitoit Googleen tasan tarkkaan sen URL:n, siis sen sivun osoitteen, mihin se, siis suoraan linkkiin. Ja silloin se näytti myös sen, että siellä on se välimuistiversio. Sä pystyt näkemään sen alkuperäisesti julkaistun uutisen, että kuinka paljon sitä oli muokattukaan. Ja tästä tietenkään ei monet uutisten julkaisijat niin ei ollut mielissään. Jotenka jotain tällaista tässä on täytyy olla takana, että siinä on se poliittinen motiivi. Ja se on ainakin vakavasti olemassa siellä. Kyllä se sase tai välimuisti, niin totta kai se syö kiintolevytilaa todella paljon. Siellä se voi olla miljardeja sivuja, mitä sinne on tallennettu. Se ei tallenna kuvia yleensä, joskus tallentaa, mutta ei aina. Mutta siis yleensä teksti on siellä ja kaikki tällainen formatointi, CSS, kaikki tällaiset näin löytyy sieltä. Mutta kaikki tämmöinen rich media, niin se uupuu sieltä. Mutta se teksti, se on tärkein. Niin se on nyt jo tehnyt tällaisen, että se on katoamisen, että tätä palvelua ei enää ole. Nyt on vaan sitten se archive.org. Ja se on totta kai hyvä, mutta se on hidas ja se kärsii koko ajan taloudellisesti. Se ei ole mikään Google, sillä ei ole varaa ostaa kiintolevyjä ihan leikillään.
se elää lahjoituksilla melko pitkällä aika suoraan. Ja nyt mä en sano sitä, että menkää lahjoittamaan, koska mä en ole vielä varma, että miten kallellaan mihinkin suuntaan tämä yhtiö tai tämä organisaatio sitten on. Se raha voi hävitä silloin muuallekin kuin itse suoraan siihen palveluun. Ainakin kattokaa tarkasti ennen kuin te lähdette muutenkaan näitä donateita tekemään, niin ettei käy niin kuin Mozillalla. Että hei, tue Firefoxiin, laita tuonne 10 ja sä laitat siinä 10 ja sä huomaat, että sulla ei mene senttiäkään on mennyt kehittäjille. Että niin kuin olkaa tarkkoina, kun te teette näitä donateja. Wikipediat sun muut, niin ihan oikeasti siellä ne donateet ei välttämättä ole nyt ihan just niin kuin ne sanoo, että mihin ne tarvii sitä rahaa. Niin, mutta tosiaan, että Google teki tällaisen törkeän tempun. Sitten tietenkin tämä taistelu YouTubessa, niin nämä mainoksen estoja vastaan taistellaan kauheasti, kun siellä nyt epäillään sitä, että me aiheutetaan miljoonien ja miljoonien eurojen tai dollareiden häviö sen takia, koska me ei katsota mainoksia. No, YouTuben mainokset on aivan kamalia, siis ne on laadullisesti huonoja. Mä en pysty näkemään niitä. Mä en ensinnäkään ostaisi mitään, mitä sieltä mainoksilta tulee. Siellä on muutama suuryhtiön mainokset, jotka on siedettäviä, niin kuin Samsung ja Apple ja muut nämä tämmöiset. Että niitä niin kuin pystyy jo katsomaan. Mutta sitten on niin paljon tällaisia niin kuin ihan täysin sekopäisiä mainoksia. Varsinkin jos sä laitat lapselle YouTubeen ja se katsoo niin kuin mainoksilla sitä, niin lapsille suunnattujen ohjelmien välissä on niin kuin aivan älytöntä skeidaa. Ihan hirveätä semmoista metelihuutoa. Ne ei perustu niin kuin mihinkään järkevään. Ja sitten ne menee niin kuin sellaisille, että hei, ota tämä peli tästä. Näin se peli on täysin niin kuin ihan täysin älytön. Ja sen pelin pääasiallinen tarkoitus on vaan kerätä sen ihmisen Google Play-tiedot. Sille se ei ole niin kuin millään tavalla niin kuin järkevä oikea peli. Mutta lapsi, joku 5+, niin eihän se niistä ymmärrä. Ja kaikissa pahimmassa tapauksessa se on tietenkin maksullinen se peli. Se saattaa maksaa 90 senttiä, mutta 90 senttiä roskasta on aina liikaa. Et niinku tällaisia niinku, että Googlen pitäisi ensiksi niinku pistää se oma tontti puhtaaksi, että siellä voisi niinku viihtyä. Et se mainosmaailma siellä niinku, se on niin kauheassa tilassa tällä hetkellä, että ei niinku, sitä ei voi niinku sietää. Et ne on niin ahneita sille mainostajan tuomalle rahalle, että ne hyväksyy sen. Ja mä en ymmärrä yhtiölle, joka on niinku, sillä on kaikki. Siis sillä on rahaa kaikkeen. Se raha ei ole loppumassa. Niin mä en ymmärrä tätä, niin kuin, että sitä on taottava niin kuin ihan älyttömistä asioista liikaa. Et mikä johtaa siihen tällaiseen niin kuin käsittämättömään ahneuteen? Ja mä en nyt yritä tässä mikään sosialisti olla, mutta siis se justi, että kun sulla on tarpeet, niin sit sä rupeat tavallaan antamaan. Niin päin sen pitäisi mennä. Googlellahan se meni toisin päin, että se teki äärimmäisen hienoja ja hyviä palveluita, sovelluksia ja kaikkea, niin saivat ihmiset niin kuin kiinni siihen yhtiöön ja luottamuksen siihen yhtiöön. Ja sitten se kääntyi niin kuin päälaelle. Sitten se rupesi repiä sitä, niin kuin sitä rahaa niitä käyttäjiltä. Joistain asioista on ihan järkevää maksaa. Mä ymmärrän, että Google Driveista pitää maksaa. Mutta se, että sä katot jonkun tavallisen ihmisen tekemiä videoita ja sitten sulle sanotaan, että hei, maksa 12 euroa premiumista. Niin mä saan halvemmalla niin kuin miljoonilla tuotettuja elokuvia, satoja kappaletta mun TV-ruuduille. Ja niin kuin, tässä ei ole niin kuin järkeä. Se on niin kuin ihan niin kuin hullun lailla. Joo, mä olen premiumi, mutta mulla on vuoden verran opiskelijalisenssi siellä. Mä maksan 6 euroa ja mä en muuten maksaisi yhtään senttiä enempää siitä palvelusta. Se pitää ehdottomasti maksaa vähemmän kuin näiden Hollywood-jättien striimauspalvelut. Ehdottomasti pitää maksaa vähemmän. Et niinku, se ei ole niinku ratkaisu. On hyvä semmoinen, niinku, että joo, et se on vaihtoehto. Mutta sitten, että se syötätte niitä roskamainoksia ihmisille ja lapsille ja näin poispäin. Niinku aikuisille ja lapsille, nuorille. Niin se,
se niinku ei ole okei, ja siinä täytyy puuttua, että niinku, jos sä oot tommonen YouTube, niin sulla pitäisi olla ymmärrystä silloin siitä, että sä teet niistä mainoksista laadukkaita. No Amerikassa TV-mainoksetkaan ei ole ikinä ollut laadukkaita, paitsi silloin 50-luvulla, kun televisio alkoi niinku täydellä tohdalla. Niin silloin vielä mainoksissa oli järkeä, ja niitä oli sopivasti ja näin poispäin. Nykyään niinku amerikkalainen TV:hän on täynnä roskamainoksia ja roskaohjelmia. Ja jostain syystä se menee niin kuin läskille kansalle läpi. Ja Suomeen tulee tämä ihan samanlainen amerikkalaistuminen tässä suhteessa niin kuin kovaa vauhtia koko Eurooppaan. Ja tämä on niin kuin aivan kauheeta. Tämä on väärin niin kuin niin joka ikisellä asialla. Ja sitten, että taistellaan kirjaimellisesti sitä vastaan, että joku nyt ei halua nähdä mainoksia sun alustalla. Sun alusta ei voi, miljardiyhtiöllä alusta ei voi pyöriä, koska on näitä muutamia, jotka tajuaa käyttää Ublock Originia tai jotain muuta vastaavaa tämmöistä monipuolista mainosten estäjä. Niin nyt kun tällainen tilanne on, että niin kuin meistä mainosten estäjistä tehdään ikään kuin, niin kuin internetin kriminaaleja. Me ollaan pahoja hakkereita, kräkkereitä ja mitä nyt ikinä onkaan nimiä nyt keksitty ilmeisesti nyt sitten myös mainosten estäjät. Niin siis tää on niin absurdia, ettei sillä voi kuin nauraa. Siis tää on hullua. Siis tää on aivan hullua. Mä ymmärtäisin sen, että jos sä olisit joku Yle. Ja sulla olisi mainokset sit siellä areenassa. Niin sä palvelet noin 300 000 viikoittaista kävijää. Ja sä olisit mainosrahoitteinen. Mä ymmärtäisin sen, että siellä näkyy mainoksia. Ja mä ymmärtäisin sen, että ne ei dikkaa siitä, että siitä 20 000 käyttää U-blokkia tai jotain mainosten estäjää. Mä ymmärtäisin silloin, että nyt on vähän tilanne sellainen, että mä oon panostettu tähän alustaan, jos te viittisitte ottaa ne mainokset päälle meidän sivulle. Mut sit kun me puhutaan miljardiyhtiön YouTubesta, niin se ei vaan jotenkin... Se ei vaan kanna siinä vaakakupissa, että niillä ei ole varaa siihen. Mä en tiedä, mihin ne puskee rahaa siellä muuta kuin... Siellä on toimiva infra, no tavallaan toimiva infra. Kyllähän siinä sivussa on paljonkin ongelmia, mutta niihin ei ole puututtu kymmeniä vuosia, että sillä ei ole enää väliä. Ne on siellä aina ollut ja tulee olemaan hamaan tulevaisuuteen, mutta niin kuin siellä maksaa tällä hetkellä rauta. Rauta on kallista, joo, tommoselle skaalautuvalle suurelle sivustolle, jolla pitää olla maankohtaisia rajoituksia ja palvelinsaloja ympäri maailmaa. Totta kai se on kallista. Mutta jos ne väittää ihan oikeasti näin, että Googlen kassasta, Alphabetin kassasta ei rahaa tipu tämän palvelun ylläpitämiseen, mihin ne sitten sitä massia siellä Alphabetilla hilloo? Mitä ne tekee? Mitä ne ihan oikeasti tekee? Ja sitten tosiaan, että sä voit mainostaa siellä kaikkea roskaa, kunhan se ei sisällä jotain seksuaalista sisältöä, vaikka tietenkin siellä on paljon sellaista piilomainontaa siihen viittaavaa, varsinkin lasten ohjelmien välissä tulevissa mainoksissa se on aivan käsittämätöntä. Esimerkiksi pelkkä ääni saattaa olla sellaista, että ei jumalauta nyt, mitä siellä tulee. Tämä on ihan tällaisia hulluja juttuja. Siis tämä on ihan... Tämä ei ole kestävällä pohjalla, ja se ei nyt johdu siitä, etteikö Googlella olisi rahaa tai YouTubella. Vaan siellä on nyt sellaiset voimat pyörittämässä sitä alustaa, että siinä ei ole niin kuin sanotaan, että ahneudulle tietenkään on rajoja, eikä nyt näytä olevankaan, mutta mä haluaisin saada selvityksen siitä, että mistä tämä nyt johtuu. Että jos yhtiö tänä päivänä tekee voittoa, siis... Tavallaan niin kuin se yhtiö, YouTube, se osa siitä Alphabetista, on voitollinen.
Ja sit sanotaan, että se ei ole voitollinen, niin sitä mun on vaikea ymmärtää ja uskoa. Jos ei se ole voitollinen, niin mitä sitten? Alfabetillä on rahaa. Sillä on rahaa. Niin mitä sitten? Se, että YouTube tuottaa, niin anna sen, joo, se tuottaa kyllä, se tuottaa kyllä. Ne mainostajat siellä edelleen käy, mutta sitä voi siistiä. Sinne tulee laadukkaampia, enemmän maksavia mainostajia. Mutta kun sitä siivousta ei edes yritetä tehdä, ja se on niinku se iso ongelma, niinku, että ne hyväksyy kaiken. Ja ne uskoo kaiken, mitä ne törkymainokset, niinku, tai mainostajat, sanoo. Tai oikeastaan latelee ehtoja. Se on ihan käsittämätöntä, että siellä on niin kumarrettu sille rahalle. Mä en usko sitä. Mä en usko, että kyse on siitä, niin kuin, että YouTuben tekniikka on kärsimässä. Että kiintolevyjä ei enää tuu, että niillä ei ole varaa tilata uusia kiintolevyjä, palvelinsaleja ei ole varaa rakentaa uusia tai näin poispäin. Että siihen ei olisi niinku rahaa. Siihen on rahaa. Se infra on turvattu miljooniksi vuosiksi. No ei nyt ehkä ihan miljooniksi, mutta sanotaan, että kymmeniksi vuosiksi. Ja kun sitä mainosta tulee myös muualta, se tulee siitä Googlen hausta, sitä tulee mistä tahansa. Oikeastaan nyt niinku Google on tuhoamassa kaikkea niitä palveluita, josta se ei saa rahaa. Että niin kuin joko ne vedetään alas, niin kuin tämä välimuisti. Eli se oli vain palvelu, mikä söi rahaa Googlelta. Jos todella on näin, että varaa ei enää mihinkään ole, niin mihin sitten Google on käyttänyt ne rahansa? Se rakensi suurimman osan niistä palveluista, mitä me nyt nykyään käytetään ja pidetään itsestään selvänä verkossa. Niin se rakensi ne ihan ilmaisiksi. Siis ei se niistä pyytänyt rahaa. Se halusi niille vain käyttäjiä ja ne käyttäjät tuli. Eli tähän pätee sanonta, että jos sä rakennat sen, niin ne tulee kyllä. Ja niin siinä kävi. Ja kaikki oli ihan ok siitä, että Googlen etusivulle tai mainoksia tulee tulosten päälle. Se oli ihan okei kaikille. Ei niitä kukaan kokenut tarvitsevansa poistaa. Mutta sitten kun se lähti siihen, että personoidut mainokset, ja nyt täytyy aina olla personoituja mainoksia, miksi? Miksi niitä täytyy olla personoituja niiden mainosten? Miksi niitä täytyy olla henkilökohtaisia? Ja kun me kaikki tiedetään, että ne ei toimi. Ei se, ei varmana toimi. Se on ihan eri asia, että jos sä haet vaikka moottorisahaa, niin sä saat moottorissaan mainoksia. Mun mielestä se on ihan okei. Mut se, että jos sä tosiaan oot käynyt siellä jossakin Motonetin sivuilla, missä myydään moottorisahaa tai jotain tällaista näin, niin sit kun sä oot käynyt siellä jossain tällaisella niinku tuotesivulla, niin sen jälkeen sulle ruvetaan iskeen viikoksi niinku moottorisahamainoksia. Se on sitä personointia. Ja siihen nyt on satsattu miljoonittain rahaa tähän personointiin. Vaan sen takia, niinku, että siellä on sellainen seuranta, keksi, jonka perusteella se personointi luodaan periaatteessa. Totta kai siellä on nyt paljon enemmän niin kuin älyä siinä, mutta pähkinänkuoressa se on just tolleen niin älytön, että niin kuin se ei edes välitä siitä, että ootko sä ostanut sen tuotteen jo. Miksi sun pitäisi nähdä niitä mainoksia enää silloin, jos sä oot ostanut sen tuotteen? Et sä osta sitä heti uudelleen, vaikka se olisi 10 halvempi, silloin sä todellakaan ostaa. Niin kuin, siellähän pitäisi toimia sit sillä tavalla, niin kuin, että jos on seurattu se checkpoint, mähän olen puhunut näistä aikaisemmin, mutta jos on sitä ostoskoria niin kuin seurattu esimerkiksi, ja tuote on sitten niin kuin kling, on tehty ostos, ja se on mennyt ylös jonnekin sinne keksin tietoihin, niin sitten pitäisi näyttää vain mainoksia niistä, missä nähdään, että tuolla se maksaa 20€ enemmän. Se loisi niin kuin positiivisuutta. Niinku, miksi se toimii tässä sillä tavalla? Miksi niinku, tämä on mennyt niin hölmöksi? Tässä on järjen häivää tässä toiminnassa ja Google tavallaan pilaa paljon. Ja just se on tämä, kun siellä on johdossa normoja, jotka ei ymmärrä eikä halua ymmärtää.
niin kuin internetiä ja tekniikkaa ja tämän tällaista näin, niin kuin, että internetistä on tullut semmoinen normojen valtakunta ja mä tunnen itseni koko ajan enemmän ja enemmän orvoksi siellä liikkuessani, niin kuin, että ja sitten justiin, niin kuin, että jos mä tykkäsin käyttää joskus Googlen hakukonetta, niin mä en tykkää sitä enää käyttää, koska se on mulle niin täysin arvoton. Lähes kaikki niistä, kun mä etsin mitä tahansa Googlella, niin sieltä tuodaan sellaista niin kuin tyhmää sisältöä mulle eteen. Niin kuin, sieltä ei enää, mä en teknisiä artikkeleita löydä Googlella. Mä joudun varmaan jonnekin niin kuin Amazonin sivulle, josta mulle tarjotaan kirjaa siitä niin kuin For Dummies. Siitä aiheesta, mitä mä oon hakemassa. Niin kuin, että tää on niin kuin ihan älytöntä. Ei niin kuin ihan mennyt tyhmäksi. No sitten tuli tää AI. Meillä on nyt Co-pilottia ja onko se Bradi vai mikä se Googlella on, mikä on muuten aivan totaalisen huono. Ja se todellakin vaan kopioi netistä saatua tietoa. Se ei edes yhdellä jäsentää niin kuin sit sisältöä millään tavalla. Epätunnistettavaa muotoa, se on ihan suora kopio. Ihan kauheeta. Joo, se on beetassa, mutta niin on myös muutkin noi tekoälyt beetassa. Mutta keltään muuta mä en ole tuommoista suoraa plagiointia vielä nähnyt. Ja mä käytän Co-pilottia päivittäin, niin kuin, että se mitä Microsoft, jälleen kerran se osaa näitä juttuja. Siellä mä huomaan, että siellä nörtit on töissä vielä. Googlella on kaikki nörtit on potkittu helvettiin ja siellä on vaan näitä normoja ja vasemmistolaisia hulluja, jotka haluaa vaan osoittaa mieltään eikä tehdä töitä. Ja se näkyy tässä kaikessa, mitä Google edustaa ja mitä Google on tällä hetkellä. Se yrittää normalisoida niin kuin kaikkea hulluutta. Kaikkea niin kuin, kaikkia kaikista epänormaaleinta, niin se haluaa jostain syystä tehdä niistä niin kuin, tätä päivää. Et sen pitäisi olla tätä päivää. Että Jenkeissä tämä systeemi on niin kuin ihan sekaisin, se on aivan sekaisin. Ja tää, niin kuin mä oon aina sanonut sitä, että mistä tämä lähti, tämä koko touhu, niin se lähti siitä, että halutaan vaan niitä, jotka tulee yliopistosta. Enää ei välitetä siitä, osaatko sä jotain. Mutta jos sulla on yliopistosta paperit, niin silloin sä sovellut, koska sulla on semmoinen vasemmistolainen kiva aivopesu ollut tuossa noin viimeiset 3 tai 4 vuotta. Että tervetuloa, silloin sä sovit meille. Mutta jos sä oot oikeesti niinku nörtti ja osaat hommia, niin sillä ei ole mitään väliä, ei kukaan ole kiinnostunut siitä. Sun pitää vaan olla käynyt aivopesu, niin sit sä oot okei. Sit sä oot tervetuloa. Ja tämä näkyy tuloksessa. Googlella ei tehdä enää oikeasti mitään. Siellä yritetään tehdä kaikista, mitä ne tekee rahaa. Se ei enää perustu sellaiseen niin kuin, toimintaan. Niin kuin. Ensiksi työntekijöiltä vietiin mahdollisuudet siitä, että ei voi enää osallistua näihin tämmöisiin vapaaehtoisprojekteihin. Tämmöiseen niin kuin karatehommaan. Tämä oli niin kuin ilmaisia sovelluksia, muistetaan vaikka Google Readeri, kaikki tällaisia näin. Ne oli tehty, niin kuin, ne oli Gmailin kehittäjien niin kuin tällainen vapaa-aikaprojekti. Ja sitten siitä tuli niin suosittu, niin Google otti sen silleen niin kuin omaksi tuotteekseen ja sitten sitä ei kauan pyöritetty, kun se näytti siltä, että liikaa viedään aikaa Gmailin kehittämiseltä. No, Gmailin kehittäminen ei näe missään muussa kuin siitä, että siitä on tehty normoystävällisempi. En ymmärrä, joo. Se niin kuin kaikki tämä alkuperäisyys on aika pitkälle tuhottu Googlessa. Ja just se, niin kuin, että siellä näkyy jonkun koodaajan niin kuin kädenjälki. Niin kuin voi sanoa, että kun sä näet taidetta, niin sä tunnistat sen, että tää on niinku tää design tulee siltä kaverilta. Ja näin Googlella oli pitkään. Oli tiettyjä kavereita, jotka sä niinku tunnistit. Sä tiesit niinku, että nää niinku johtaa tätä projektia, koska siellä on niitä tietynlaisia samankaltaisuuksia.
Ja sittenhän alkoi tulla virallista siitä, että alkoi tulla tämmöistä virallista Google-designia, että kaiken pitää olla niin kuin just silleen, että ne näyttää kaikki saman firman tuotteilta värien myöten ja kaikkea tällaista näin. Mutta et siinäkin tavallaan sitten tuhottiin sellaista yksilöintiä sieltä, että ihmisläheisyyttä. Ja nythän se on niin kuin ollut sitä jo pitkää vuosia sitä, että sähän et voi esimerkiksi niin kuin asiakaspalveluahan niille käytännössä ole. Sä et enää voi puhua kenenkään kanssa. Sä et saa ketään kiinni. Eli et sä maksa. Mä oon siinä G-suitissa, mutta en sano sitä aina G-suiteksi. Niin siellä on chatti, mikä toimii ihan vallan mainosti. Ja ne on ihan osaavia kavereita siellä. Luojan kiitos sillä puolella, vielä osataan olla nörttejä. Ja siellä ymmärretään nörttiä. Me puhumme nörttiä keskenämme siellä. Mut ei. Sitten kaikkialla esimerkiksi AdSenseissä on sellainen käytäntö, että siellä mennään puhumaan tämmöiselle niin kuin julkiselle foorumille, ikään kuin julkiselle foorumille. Ja sitten siellä niin kuin kuka tahansa voi alkaa asiantuntijaksi, ekspertiksi. Ja sitten sieltä tulee niin kuin kymmeniltä normoeksperteiltä sulle vastaus asiaan, miten ne ei ole alkujankaan ymmärtänyt. Mutta kun ne ilmeisesti saa jotenkin pisteitä siellä niin kuin järjestelmän sisällä, että kun ne vaan vastaa, niin ne vaan heittää niin kuin ihan täysin skeidaa siihen. Ja sit se katsotaan silleen niinku answered. Joo. Mut ei mitään, että alkaa kamera kuumeneen, niin eiköhän me nyt pölisty ihan tarpeeksi täältä.